Seuraavaksi Terveyssummitissa on vieraana funktionaaliseen ravitsemukseen erikoistunut laillistettu ravitsemusterapeutti Hanna Voutilainen. Tervetuloa. Kiitos. Ja sun kanssa puhutaan ylipäänsä vatsaongelmista, vuotavasta suolesta ja myöskin sitten muista vatsan sairauksista ja suolistosairauksista, mitä yleisesti ihmisillä löytyy. Niin lähdetään liikkeelle niistä, ylipäänsä niistä ongelmista. Niin mitkä on sellaisia kaikkein yleisimpiä vatsan ongelmia, mitä sä itse huomaat siellä vastaanotolla, että ihmisillä on? Tosi paljon on vatsan turvotusta, ilmavaivoja, ripulia, ummetusta. Ja se on niin jännä, kun niihin omiin oireisiin tottuu. Että niitä ei niin kuin pidä minään. Että onko sulla mitään oireita? Ei mulla mitään. No, kuinka usein käyt isolla asialla? Pari kertaa viikossa. No niin. Taikka sitten turvotus. Että se vähän niin kuin aina vähän turvoksia. Siihen vaan niin tottuu, että sitä ei niin kuin pidä minään. Ja se on nimenomaan just niin, että siihen tottuu ja sitten se on tavallaan sitä normaalia, vaikka se ei oikeasti ole. Niin mikä on sitten se kohta, kun meidän pitäisi ymmärtää, että kannattaa mennä lääkärin ja ravitsemusterapeutin pakeille? No jos on sitten ihan semmoisia huolestuttavia oireita, niin kuin akuuttia kipua tai verta niin kuin ulosteesta tai sitten jos oksentaa tai niin kuin semmoisia, jos ne oireet jotenkin vaihtuu, jos sulla on kroonisesti tietyn tyyppisiä oireita, niin toki nekin on hyvä kertaalleen katsoa, kerran tähystää yläkautta ja alakautta, ettei ole mitään. Useimmille ei ole mitään, mutta sitten jos ne oireet jotenkin yhtäkkiä muuttuu, ja tosiaan se kuume ja veriulosteet, niin ne on semmoisia vähän niin kuin hälytysmerkkejä. No mitä sitten sellainen, niin kuin, menisin sanoa, normaali vatsan turvotus, mutta jos tuntuu, että aina niin kuin vatsa turpoaa, niin mistä se voi sitten, niin kuin, mitä ne juurisyyt voi olla? Vatsan turvotusta tekee kauhean moni asia, jos otetaan vielä askel taaksepäin, että mikä kaikki voi tehdä niin kuin vuotavaa suolta, niin vuotavaa suolta voi tehdä kaikki niin kuin funktionaalisen lääketieteen juurisyyt. Stressi, toksiinit, joita on esimerkiksi ympäristömyrkyt, raskasmetallit, lääkkeet, homeet. Homeisiinkin on muuten hyviä funktionaalisia testejä, millä voi testata, niin kuin, että onko elimistössä niitä hometoksiin tai onko ne mahdollisesti kolonisoitunut. No niin, infektiot, virukset, bakteerit, parasiitit, ravintoaineiden puutteet, erityisesti sinkin puute ja A-vitamiini, ja sitten ruokareaktiot, niin kuin ruokayliherkkyydet. Kaikki nämä aiheuttaa vuotavaa suolta, ja se vuotava suoli tekee paljon muutakin kuin sitä vatsan turvotusta, mutta se tekee muun muassa sitä. No muita sitten, mitä vatsan turvotusta voi tehdä, niin huonosti sulava ruoka. Jos ruoka ei sula kunnolla, niin sitten se tekee turvotusta. Jotkut myös nielee ilmaa, kun ne syö. Tai sitten jos ne juo paljon kuplajuomia, niin se tekee. Toiset ihmiset röyhtäilee, toiset piereskelee ja osa tekee tasaisesti molempia. Se on ihan normaalia, että sitä ilmaa on, mutta sitten jos se ei ole normaalia, että sitten se vatsa aina turpoo ruoan jälkeen. Ja mennään vielä niin kuin tarkemmin siihen vuotavaan suoleen, koska sitähän on tosi paljon ihmisillä. Niin kerro vähän, että minkälainen se sairaus on. Joo. Vuotava suoli on siis ongelma, että se suoliston pinta on vähän niin kuin rikki. Ja se ei ole mikään keliakia rikki, että sieltä niin kuin puuttuu kerroksia, vaan niin kuin vähän toimii huonosti. Ja juurisyitä on juuri ne, mitä äsken luettelin. Stressi, toksiinit, infektiot, ravintoaineiden puutteet ja tämmöiset niin kuin ruokareaktiot tai ruoan aiheuttamat oireet. Ja siinä vuotavassa suolessa, kun se suoliston pinta on vähän rikki, niin sieltä ei imeydy, minkä kuuluu imeytyä, eli ravintoaineet, mutta imeytyy semmoisia, minkä ei kuulu imeytyä. Eli sulamatonta ruokaa ja semmoisia vähän niin kuin myrkyllisiä yhdisteitä. Ja se, silloin, kun sitä vuotavaa suolta on, niin se, että ei ole ravintoaineita, että on niin kuin ravintoaineiden puutetta, on niitä sulamattomia ruoanpalasia ja toksiineja, niin ne aiheuttaa sitten immuunijärjestelmän aktivaatio, matalaasteista tulehdusta ja kroonisia sairauksia. Matalaasteinen tulehdus voi lähteä muualtakin kuin suolistosta, mutta se on hyvin tavallista, että se lähtee suolistosta. No mitä sitten, jos on niin kuin pitkään ollut vaikka jotain tiettyä oiretta ja sitten vaan itse ajattelee, että no se nyt on, että mä nyt oon tällainen, että on jotain, niin mitä siitä voi sitten niin kuin kehkeytyä, jos sitä ei ala hoitaan? Se riippuu, että mikä siellä on, mikä siellä on
niin kuin pieni, mutta onhan se kurja. Jos koko aika on niin kuin vatsaturvoksissa, no onhan se kurja olla. Niin kuin. Mutta se, että aiheutuuko jatkuvasti vähän turvotuksesta jotain vaarallista, niin se riippuu sitten tosiaan, että mikä sitä tekee, mutta jos oireita on, niin eikö kuitenkin lähtisi selvittelemään, että jos niille voisi tehdä jotain ja useimmiten voi. Mm. Jos mennään vielä tarkemmin näihin kaikkiin erilaisiin, että näitä erilaisia sairauksiahan on tosi paljon, mitkä niin kun on sieltä vatsasta tai suolistosta lähtöisin, niin kerro vähän, että mitä kaikkea ja minkälaisia eroja niillä sitten on toistensa kesken. Joo. No siis periaatteessa ruoansuolistuskanava alkaa suusta ja päättyy tuonne toiseen päähän. Ja jos tästä mennään niin kuin alaspäin, niin ruokatorvessa voi olla esofagiittia, joka on sitä niin kuin ruokatorven tulehdusta. Se yleensä oireilee niin kuin närästyksenä tai kipuna niin kuin tässä ylhäällä. Sitten on ongelmia mahassa, voi olla hapotonta mahaa, jolloin se ruoka sulaa huonosti. Tuntuu, että se ruoka niin kuin jämähtää siihen mahaan, että se ei mene siitä eteenpäin. No sitten jos mennään mahasta eteenpäin, niin sitten tulee ohutsuoli. Siellä voi olla vuotavaa suolta, ohutsuolen bakteerien liikakasvua. Ja ohutsuolta pitää niin kuin hipsui steriilinä, onhan siellä hirveästi bakteereita, mutta ei nyt ollenkaan niin paljon kuin paksussuolessa, niin mahahapot, sappi ja haima. Ja ongelmia voi olla niissä mahahapoissa, sapessa tai haimassa. Ja ne sitten kaikki vaikuttaa siihen olosuhteisiin siellä suolistossa. Keliakia oireilee ohutsuolessa ja samoin Crohnin tauti. No sitten jos mennään paksuun suoleen, no siinä umpisuoli vielä välissä voi olla niin kuin sielläkin jotain ongelmaa, mutta sitten paksussuolessa niin siellä on dysbioosi, mikä tarkoittaa siis sitä mikrobiston epätasapainoa. Voi olla ärtyvän suoleoiretta tai sitten koliittia. No mitäs sitten se SIBO, mistä ollaan sunkaan joskus puhuttu, niin kerro siitä vielä. Joo, kerran. Mä nyt unohdin sanoa, että sitten on vielä peräsuoli. Sitten voi olla niin kuin proktiitti, eli se tulehdus voi olla myös siellä ihan peräsuolen lopussa. Ja itse asiassa peräpukamiinkin voi ruokavalio vaikuttaa, että se on niin kuin ja suun hyvinvointi, että se on oikeasti niin kuin täältä tonne. No niin, mutta siis SIBOsta, niin SIBO tarkoittaa ohutsuolen bakteerien liikakasvua. Ja silloin on niin kuin bakteereita ohutsuolessa liikaa, ja ne voi olla niin kuin tavallaan kahdesta syystä. Voi olla, että siinä mahahapoissa, sapessa tai ruoansuolitusentsyymeissä on jotain haastetta, ja se ei olekaan semmoinen niin kuin se pH ei ole oikein tai ne olosuhteet ei siellä ohutsuolessa ole niin kuin ohutsuolimaiset, vaan jos ne on vähän paksusuolimaisemmat, niin sitten siellä ne bakteerit viihtyy. Toinen tärkeä asia on se migrating motor complex, eli semmoinen pieni hivuttava puhdistusliike, mikä siellä ohutsuolessa niin kuin pitäisi olla, että jos sinne jotain huonoa tulee, niin sitten se sieltä niin kuin kulkeutuu pois. Ja tätä pientä hivuttavaa puhdistusliikettä voi vaurioittaa moni asia, muun muassa stressi, mutta muun myös niin kuin ruokamyrkytykset, turistiripulit, ne voi niin kuin lamata sitä puhdistusliikettä. Ja sitten myös se, että jatkuvasti syö. Jos ihan koko aika syö, niin siellä on koko aika ruokaa, niin se ei pääse niin kuin välillä puhdistumaan, kun ruoansulatuksessakin on niin kuin semmoinen ruoan pilkkomis-, sulauttamis-, imeyttämisvaihe, ja sitten on aika, milloin tehdään ne puhdistushuolto- ja korjaustoimenpiteet. Mm. Ja jos koko aika ollaan ruoansuolatusmoodissa, niin kuin jonkun tutkimuksen mukaan Amerikassa, että porukka syö niin kuin 15 kertaa päivässä, niin ei me päästä sinne niin kuin puhdistushuolto- ja korjaustoimenpiteiden puolelle ollenkaan. Eli säännöllisessä ateriarytmissä on tärkeää paitsi ne ruokaajat, niin sitten ne tauot aterioiden välissä. Ja sitten se yöllinen paasto. Osa ihmisistä oikeasti saapuu pätkäpaastosta vatsavaivoihin. Ja se on sitä, että sitten on kunnolla aikaa suoliston puhdistushuolto- ja korjaustoimenpiteille. Ja se on varmaan just se, kun puhuit tästä stressistä, niin se on varmaan niin kuin tämän ajan jotenkin, että sitä on paljon. Niin ja kuinka on paljon se vaikuttaa sitten just tähän niin kuin suolistoon ja vatsaan. Joo, kyllä. Se ihmisen vatsassa on enemmän hermosoluja kuin koiran aivoissa. Ihan hirveästi. Ja samat välittäjäaineet täällä päässä ja täällä päässä. Ja viesti menee molempaan suuntaan. Että jos on niin kuin huolia ja murheita, niin sen vatsassaan tuntee. Mutta jos 10 viestiä menee edestakaisin, niin 1 menee päästä mahaan ja 9 viestiä menee mahasta päähän. Eli oikeasti se vaikuttaa, se korvien välissä tuntuu, miten niin kuin vatsa voi.
No mitä sitten, jos mennään just tähän korjaukseen ja ravitsemukseen, niin miten me voidaan itse vaikuttaa ja just ennaltaehkäistä näitä kaikkia suolistoja, vatsaoireita? Joo. Aika moni ihminen osaa sanoa, että on jotain ruokkeja, mikä ei ehkä mulle sovi. Ja sitten kuitenkin niitä syö. Että sillä voisi ihan aloittaa. Että jos epäilee, että gluteeni ei sovi, niin sitten tarkan gluteenittoman kokeilun tekee. Toki gluteenittomassa kokeilussa on hyvä poissulkea keliakia ensin. Tai jos epäilee, että maito ei sovi, niin maidolla voi tehdä samanlaisen eliminaatioaltistuksen tai kananmuna. Ongelma on vaan se, että jos on monta ruokaa, mikä tekee oiretta. Että jos niin kuin funktionaalisen lääketieteessä käytetään usein semmoista nastavertausta, että oireita aiheuttavia ruokia on vaikka 5. 5 nastaa pepun alla siinä penkin, niin ei ole kiva olla. Ja sitten jos saat yhden pois sen gluteen, niin sinne jää vielä 4. Sun olo ei ole merkittävästi parempi. Ja pitäisi hetkellisesti saada kaikki pois, jolloin se olo olisi hyvä. Ja sitten sä voisit testata, sit kun laittaa sen yhden nastan sinne pepun alla, sen yhden ruoan, mikä ei sovi, niin sen kyllä sitten huomaa. Ja tähän semmoinen, vaikka funktionaalisen lääketieteen eliminaatioruokavalio on hirveän hyvä. Se voi sitten voi vaihtoehtoisesti testata, niin tehdä semmoisia ruokayliherkkyystestejä, joissa saat niin kuin listan, että nämä ruoat tekee vasta-aineita. Että niitä kannattaa välttää ja sitten sen jälkeen testata. Mutta siinä funktionaalisen lääketieteen eliminaatioruokavaliossa on muitakin kuin tämä ruokayliherkkyys. Se on siis semmoinen klassinen funktionaalisen lääketieteen keino tai niin kuin hoito, millä on hirveän hyvä lähteä. Ja siinä jätetään siis tavallisempia ruokayliherkkyyksiä aiheuttavia ruokia pois. Gluteenia, maitoa, kananmunaa, soijaa, maissia, äyriäisiä, kahvia, sokeria, suklaat, noin. Ja kahvi, oh my god. No, siis kahvi on semmoinen, että siitä voidaan sitten neuvotella. Että jos se kaatuu siihen kahviin, niin parempi tehdä eliminaatioruokavalle kahvilla, kuin jättää se tekemättä kokonaan. Mutta siinä on se. Mutta sitten siinä on myös se, että se vähentää myrkkykuormaa, helpottaa maksan elämää, niin kuin vähentää maksan rasitusta, parantaa maksan toimintaa. Ja kolmas asia on se, että se on ihan sellainen klassinen anti-inflammatorinen, matalasteista tulehdusta vaimentava ruokavalio. Ja sillä ihmiset saa ihan huikeita tuloksia. Aivan siis, mä työkseni ihmisiä niin kuin tähän ruokavalio-ohjeen ja silti harva se päivä mä ihmetin, että ei voi olla totta mitä tuloksia. Niin kuin, mulla olisi kaksi hyvää esimerkkiä. Kirja, minä sanoin joku esimerkki. Joo, oli sellainen 60-vuotias rouva, kovasti erilaisia oireita poskionteloissa ja korvissa, päässä, keuhkoissa ja oli uniapneaa ja vatsavaivoja. Melkein aina ruoan jälkeen tuli ripulia. Joskus oli ollut mahahaavaa ja tosi monenlaista oiretta. Käytetään antioksidanttiklinikalta semmoista MSQ-oirekyselyä ja sillä tuli siitä 141 pistettä ja yli 100 on niin kuin tosi huolestuttavaa. No sitten se ihan otti asiaksi ja piti omin päin yksin kotona sitä eliminaatioruokavalioa. Tuli kuukauden päästä uudestaan. Se oli kuin eri ihminen. Se näytti erilaiselta. Paino oli pudonnut 5 kiloa ja melkein kaikki oireet oli helpottanut. Osa hävinnyt kokonaan ja oirepisteitä 33. Oho. Aivan huikea. Ei millään niin kuin mulla hoidolla saa tuommoista tulosta, kun se vaikuttaa niin kuin nenään ja mahaan ja niveleen ja niin kuin kaikkeen. No sitten toinen hyvä esimerkki on 55-vuotias mies, selkärankareuma ja uniapnea. Ja sitten aloitti eliminaatioruokavalion ja onnistui, vaikka oli niin kuin mies, se on naisille usein vähän helpompi, niin, mutta otti ihan asiakseen, että nyt mä tämän teidän jätti kahvit ja kaikki. Noin. Ja 3 viikkoa, niin se oli kasvoista ihan erinäköinen, ei ollut pussit silmien alla eikä ollut niin kasvot turvottu. Niin sanoi, että hei, mulla on nilkat, kun niin kuin ei ollut jalat turvoksissa. Paino ei ollut muutaman kilon pudonnut, vyötäröympäryksestä oli lähtenyt 4 senttiä 3 viikossa. Nukku paremmin, ei juuri tarvinnut unilääkkeitä. Ja selkärankareumaa, se oli biologinen lääke. Niin sitten sen pistoaika meni vähän niin kuin vahingossa ohi, kun se selkä olikin ihan hyvä. Ihan mahtavaa. Nämä on niin kuin aivan huikeita tarinoita. Ja tämä reumakin on tosi niin kuin mielenkiintoinen, että kuinka paljon nimenomaan ravinnolla voidaan vaikuttaa siihen. Joo, ja tällä hetkellä ei ole oikein semmoista reumahoitoa erikoistunutta lääkäriä, kun Rauli Mäkelä on jäänyt eläkkeelle, mutta se, että jos nyt jotain siihen reumaankin
niin se on usein niin kuin gluteeniton ja maidoton ruokavalio, alkuun myös kauraton, ja tämä on Raulin protokolla, niin mutta tosi monen suomalaisen on myös se kananmuna. Et kyllä, niin kuin kun niitä yliherkkyystestejä työkseen katselee, niin siellä on suomalaisilla gluteeni, maito ja kananmuna. Siinä, missä yhdysvaltalaisilla kollegoilla on gluteenivehnä ja niin kuin gluteeni, soija ja maissi, niin kuin, niin meillä on gluteeni, maito ja kananmuna. No mitäs ylipäänsä puhutaan sitä gluteenista, että se ei oikeastaan niin kuin hyvä kellekään, vaikka ei olisi sitä edes geeniä tai sitten keliakiaa, että se gluteeni ei välttämättä meille ole se hirveän hyvä. Joo, siitä on ihan tutkimusnäyttö, että gliadiiniproteiinit aiheuttaa vuotavaa suolta kaikilla, myös täysin terveillä. Terveillä ihmisillä se suolisto vaan sitten paranee. Sä altistut gluteenille, niin se vuotaa ja sitten se paranee. Mutta sitten kyllä sit, kun mennään niinku pitempiä aikaa, että tulee niinku aamupalaksi jotain, lounaaksi, päivälliseksi, ja sitten tulee joku stressi tai turistiripuli, niin siinä gluteenissa ei ole mitään välttämätöntä ravintoainetta, mitä ei muusta saa. Ruisleipä on hirveän hyvä, ja olisi kauhean ihanaa, jos se monille sopisi. Usein se vehnä onkin pahempi. No mitä sitten kaikki ravintolisät? Monethan käyttää tai käytetään paljon, ja niistähän tiedetään, että kuinka me välillä niitä todellakin tarvitaan. Niin mistä me sitten tiedetään, jos esimerkiksi jotkut vitamiinit ei imeydy, vaan ikään kuin ne vaan menee läpi sen suoliston? Joo, no, imeytymistä ei pysty testaamaan muuten kuin sitten käy labrassa. Sitten mittaa niin kuin ravintoainepitoisuuksia ja sitten sitten syö jotain ja sitten mittaa uudestaan. Ruoan imeytymiseen ei ole oikein hyviä testejä. Ulostetestit vähän näyttää, että onko siellä, niin kuin, no siis jos nyt ihan sulamaton ruokaa tulee, niin sen näkee pytystä, että oho, täällä on maissia ja tomaatinkuoria. Ja pienet siemenet voi hyvin tulla läpi sulamattomana. Jos ei hammassatu siihen osu, niin sehän nyt tulee sulamattomana läpi. Mutta se on kanssa yksi, mutta jos rupeaa olemaan sulamatonta niin kuin ruokaa ulosteessa, niin ei tarvitse miettiä, etteikö ravintoaineet imeydy. Se ruoka tulee ei mitään toivoa, että ravintoaineet imeytyy, jos ruoka tulee niin kuin semmoisenaan läpi. Silloin suosittelisin kyllä hakeutuun vastaanotolle. Mutta muuten ruoan imeytyminen siihen ei oikein ole. Että tosiaan jostain ulostenäyteestä voi katsoa, että okei, että tämä uloste on rasvainen. Että sitten on niin kuin, tai se voi pytystäkin, jos se uloste kelluu, tai se on niin kuin öljyinen se pinta, niin sitten rasvat ei imeydy. Ja jos rasvat ei imeydy, niin todennäköisesti rasvaliukoiset vitamiinitkaan ei imeydy, tai muut rasvaliukoiset yhdisteet. No mitä kun sä näet noita niin kun asiakkaiden labroja, niin mitkä on sellaisia niin kun yleisimpiä puutostiloja, mitä meillä eniten on? Sinkin puute on tosi tavallinen, D-vitamiinin puute edelleenkin vielä, niin kaiken tämän kaikkien näiden vuosien ja puhumisten jälkeen, niin D-vitamiini on usein matala. Seleenikin on joskus. Foolihapon puute, se ei niinkään näy labrassa. FIN-ravintotutkimuksessa, kun katsottiin suomalaisten saanteja, niin oliko se nyt niin kuin, että tarpeeksi folaattia saa, oliko se 25% miehistä ja 8% naisista. Niin, et ensin niin kuin, se niin kuin ravintoaineiden imeytyminen on tärkeä, mutta jos ei ne ravintoaineet ole edes siinä lautasella, niin ei ole mitään toivoa saada tarpeeksi. No mitäs niin kuin ravintolisia ylipäänsä suosittelisit ihan sellaisen niin kuin terveelle ihmiselle, jolla ei ole vielä mitään, niin kuin pitää sitä hyvää tasoa yllä? Mitä voisi käyttää ilman mittauksia? Joo, niin harmin olisi sanoa, että käy mittauksia puutteet ja korjaa. Mutta jos pitää sanoa jotain, monivitamiini on hyvä. Niin kuin semmoinen, missä on kaikkea. Tai jos ottaa jotain B-ryhmän vitamiini, niin sitten niin kuin yksittäistä, niin sitten olisi hyvä ottaa niitä muitakin, koska ne toimii niin kuin yhdessä. D-vitamiinivalmistetta voi suositella niin kuin kaikille suomalaisille, erityisesti just niin kuin tähän tulevaan vuoden aikaa. Ja sitten magnesiumin puute on hyvin tavallista. Se on ihan turvallista ottaa. Että niin kuin siinä. Ja sitten jos on joku, mitä ei syö. Jos ei syö kalaa, niin sitten kalaöljy. Tai jos ruokavaliosta puuttuu maitotuotteet, niin sitten ehkä kalsiumia ja jodia. Mutta aika varovainen on, kun sitten vitamiinille kivennäisäinen aika vähän on mitään yhteisvaikutuksia, mutta sitten jos mennään muihin ravintolisään, niin sitten voi olla jo yhteisvaikutuksia käytössä olevien lääkkeiden tai tämmöisten kanssa. Että.
No mitä sitten, naisillahan on varmaan se kaikkien yleisin puutos on raudan puute. Joo. Niin mitäs siihen on vinkkejä, koska musta tuntuu, että aika moni nainen kyllä taistelee tämän rauta-asian kanssa. Joo, hyvä. Mä pidin sitä niin kuin tavallinen, että mä en edes joo, todellakin. Niin tasapainon säätely on imeytymisessä. Lähes poikkeuksetta sieltä matalan raudan taustalta löytyy suolisto-ongelmaa. Ja monet ottaa niinku rautavalmista, ne saa sillä vähän aikaa nousee ja sitten se taas putoaa. Ja se ongelma on niinku siinä suolistossa ja imeytymisessä. Sitten kun me saadaan mahaa ja suolistoa kuntoon, niin se rauta ja ferritiini nousee, vaikka ei ole mitään lisää käytössä. Ja matala rauta ja ferritiini on jotenkin vähän epälooginen, kun se matala rauta lisää naisilla kuukautisvuotoa. Eli se vielä niin kuin lisää sitä menetystä, et mikä niin kuin pahentaa sitten sitä. Sitten kun saadaan rauta, suolistoa ja rautaa korjattua, niin semmoiset runsaat kuukautisetkin normalisoituu. Aivan. Tämä on ihan pöllö. Se menee niin kuin, niin. Kun luulisi, että sit, kun olisi puutetta, niin sitten elimistö säästäisi, mutta... No mitä sitten, kun puhutaan vielä sairauksista, niin IBD, sitähän on myöskin hirveän paljon ja myöskin nuorilla. Mm. Eli nuorilla ja nuorilla aikuisilla on paljon tätä suolistosairautta, niin kerro vähän vielä tästä. Joo, tulehduksellisia suolistosairauksia on ihan joka ikäryhmässä ja niin kuin enenevässä määrin. Ensisijaisesti niin kuin kaikki huono pois sieltä ruokavaliosta. Sanoisin, että jos mahdollista, niin ei edes satunnaisesti mitään hamppareita ja pikaruokia, karkkia, liimsa. Mutta on se kauhea kieltää lapselta karkkipäivä, mutta jos nyt haluaa sitä suolistoa kunnostaa, niin semmoinen määrä sokeria, mitä karkissa on, niin ei se semmoisen niin kuin onnistu. Tosi tavallista on mikrobiston epätasapaino. Mutta et se, että kumpi on sitten muna ja kana, niin sitä on vaikea sanoa, mutta probioottivalmisteista on niinku ihan tutkimusnäyttöä, että niistä on apua tulehduksellisissa suolistosairauksissa, erityisesti koliitissa. No sitten ruokavalio on hirveän tärkeä, ja siinä ruokavaliossa ne on usein ne gluteenimaito ja kananmuna, mitkä siellä on huonoja. Jos mulle tulee vastaanotolle asiakas, kello on tulehduksellinen suolistosairaus, niin kyllä mä sillä melkein jonkun ruokayliherkkyystestin teetän. Mm. Että katsotaan niitä vasta-aineita ja sitten niin kuin, sitä testiä voi tulkita vähän useammalla tapaa. Sieltä voi jättää niitä pahimpia pois, niin kuin mitä yleensä tulkitaan. Että noi punaisella niin puoleksi vuotta ja noi keltaisella niin 3 kuukaudeksi. Mutta sitten jos, on, niin kuin, jos se suoli nyt on ihan rikki ja sitä lähdetään niin kuin korjaa ja apua halutaan mieluiten eilen, niin sitten mä otan kyllä semmoisen tiukemman linjan ja sitten vaan semmoisia vihreitä tai nollaruokia, millä niitä vasta-aineita ei ole. Sitä ei tarvitse pitää kauan. Suoliston ihan pinnan solut uusiutuu niin kuin, melkein voi sanoa muutamassa päivässä, ihan tosi nopeasti. Voidaan niin kuin viikossa saada jo niin kuin helpotusta. Mm-hmm. No mitä sitten kaikki niin kuin erilaiset ruokavaliot, koska mehän ollaan hirveän hyviä niin kuin kaikenlaisiin eri dietteihin, on ketoa ja on vegeä ja sitä ja tätä, niin miten ne vaikuttaa? Niin, ja erilaisia yhdistelmiä. Ruokavalio vaikuttaa tosi paljon ja monet ääriruokavaliot vie sit niinku huonompaan suuntaan, koska se suolistomikrobisto on tosi tärkeä ja mitä rajoitetumpaa ruokavalioa se syöt, niin sen rajoitetumpi se mikrobisto siellä suolistossa on, että gluteeniton ruokavaliokin, jos sen huonosti toteuttaa, niin se oikeasti kaventaa sitä suolistomikrobiston lajikirjoa. Eri ihmisille sopii vähän erilaiset ruokavaliot, mutta ennemmin ehkä se, että se olisi mahdollisimman paljon kasvikunnan tuotteita. Mm. Että onko se nyt sitten vege vai onko se niinku keto, mutta että mahdollisimman paljon erilaisia kasvikunnan tuotteita. Taisin joskus sanoa, että 25-30 erilaista kasvikunnan tuotetta viikkotasolla, niin ne ei ole niin väliä, että mikä se ruokavalio otsikko on. Se otsikkohan ei itse asiassa hirveästi kerro. Sä voit olla vegaani, sä voit niinku... syödä pullaa ja juoda kaljaa, mikä eikö se ole pullakalja vegaani, mistä yhdessä vaiheessa puhuttiin. Tai sitten sä voit syödä ketoa ja sitten sä syöt jotain lihajalosteita. Et kummankin pystyy tekemään hyvin. Tärkeämpää on se, että oikeasti mitä syö, paljonko siellä on niitä erilaisia kasvikunnan tuotteita kuin se, mikä se ruokavalio-otsikko on.
Jotenkin tuntuu, että täällä Suomessa on paljon niin kuin just näitä kaikenlaisia niin kuin vatsavaivoja, niin voisiko se johtua siitä, että me on niin, kuin niin leipäkansa? Mehän syödään niin kuin leipää ja maitoa. Sehän on ihan meidän niin kuin kansallinen niin perusruoka. Voi toki olla jo, mutta kyllä Yhdysvalloissakin on. Mm. No syöhän nekin hampurilaisia ja ranskalaisia. Niin, syö muuten niin kuin huonosti. Kyllä se ruokavalio vaikuttaa. Ei se voi olla vaikuttamatta. Mun mielestä ihan käsittämätön, kun joskus jotkut lääkärit sanoo, että ei se ruokavalio vaikuta. Miten niin ei vaikuta? Elimistössä tapahtuu 37 biljoonaa kemiallista reaktio joka sekunti, nyt ja taas, noin. Ja ilmasta ja vedestä ei hirveästi tule. Kyllä melkein ruoasta pitäisi saada ne yhdisteet. Okei, elimistö kierrättää paljon, mutta siitä huolimatta. Puhuit tuosta niin kuin hyvin toteutetusta gluteenittomasta ruokavaliosta. Niin jos nyt haluaa lähteä sille, niin miten se toteutetaan hyvin, että saa kuitenkin kaikki ravintoaineet, mitä tarvitaan? Ja... Joo, hyvä. Eli gluteenittomasta ruokavaliosta niin pois jää vehnä, ohra ja ruis niin kuin kaikissa muodoissa. Ja sitten ne pitää niin kuin korvata. Kaura on hirveän hyvä, katso vaan, että se on gluteenitonta kauraa. Ja muita gluteenittomia viljoja, hirssiä, maissia, tattaria, kinoaa. Se on oikeastaan niinku se ehkä tärkein, että sitten tulee niinku kuitupitoisia gluteenittomia viljatuotteita. Ja jos jätät vehnän pois ja sulle tulee useampia erilaisia gluteenita viljaa, niin eihän se voi olla menemättä kuin parempaan suuntaan. Ja se, mikä sitten niin kuin gluteenittomassa ruokavaliossa tekee vähän haastavan, niin on se, että kun se vehnä on joka jestaksen paikassa. Niin oikeasti pakkausmerkintöä pitää lukea ja sitten pitää ottaa suuren osasin mukaan sinne kauppaan. Mun ihan favoritit on, Lidlissä oli yhdessä vaiheessa myynnissä semmoista vaniljajäätelöä. Ei mitään hippufutkehöis, niin kuin semmoista sörseliä, vaan vaniljajäätelöä. Siinä siellä oli maltodextriini ja vehnäjauho. Ei siellä ollut kermaa, niin kuin tonnikalaa tomaattikastikkeessa. Se on semmoinen toinen mielenkiintoinen vehnän lähde. ja sit, siis periaatteessa vehnää voi olla myös kosmetiikassa, samppoossa. Yleensä keliaakikotkin pystyy vehnää käsittelemään, että se ei niinku oireita. Mutta jos on ihan hirveä herkkä, niin semmoinenkin. Mutta siis vehnä, ohra ja ruis pois ja niiden tilalle gluteenitonta kauraa, hirssiä, tattaria, kinoa. Ja toi on kyllä jännä, jos kun lukee niitä niin kuin eri ruokalajien niitä sisällysluetteloita, mitä siellä on, niin eihän niistä välttämättä tiedä. Että nehän on sellaisia sanoja, että niistä ei ymmärrä, että mitä ne on. Joo. Onneksi gluteeni on semmoinen niin kuin yleisesti allergisoivaksi ajateltu. Eli se, jos siellä pakkauksessa on käytetty jotain ainesosaa, joka on vehnästä, ohrasta, niin se pitää sanoa. Esimerkiksi tärkkelys ohrasta. Et jos siellä lukee tärkkelys, niin se ei ole silloin vehnästä eikä ohrasta, se on maissista tai perunasta. Ja gluteeni ei mene minkään E-koodin taakse. Et sieltä pitää olla se vehnä, ohra, ruis, gluteeni, okei, lukee jossain, mutta maito onkin sitten vähän haasteellinen. Maidossa pitää osaa sitten katsoa hera, kaseiini, kaseinaatit. Mutta sieltä hekään ei mene minkään E-koodin taakse. No mitä jos sun pitäisi tähän loppuun nyt antaa semmoisia vaikka 3 hyvää terveellistä vinkkiä tähän tulevaan talveen, miten sitä omaa suolistoa ja vatsan hyvinvointia voi ylläpitää? Niin mitä se olisi? 3. No niin. Nyt on enemmänkin. Okei. Nyt on vielä niinku se aika, että saa marjoja. Niin marjat on oikeasti hyvin. Marjoissa on kuitua, mikä on hyvä suolistomikrobeille. Marjoissa on polyfenoleita, mikä on hyvä suolistomikrobeille. Marjat tasaa verensokeria, mikä sekin itse asiassa on hyvä suolistolle. No sitten kasviksia. Ja sitten tavallaan niinku, enemmän kuin aikaisemmin. Ei mitään yleistä ole, että kaikille vaan vähän enemmän kuin aikaisemmin. Jos talvikaudet on mennyt silleen, että se on ollut niin kuin jäävuorisalaattia kurkkuun, niin nyt sitten vaikka vähän tummempaa salaattia, mutta niitä niin kuin kasviksia. No sitten 3. voisi olla se niin kuin
pureskelu ja rauhoittuminen. Ruoan sulatus alkaa semmoisella kefaalisella vaiheella, eli niin kuin päästä, kun sä ajattelet ruokaa ja haistat ruokaa ja suunnittelet syöväs, niin sylki herähtää kielelle. Mutta jos sä juokset tuolla kadulla ja syöt vasemmalla kädellä, kun teet jotain muuta, niin ei se ruoan sulatus käynnisty. Eli se, että niin kuin oikeasti istuu ja pysähtyy ja rauhoittuu ja vaikka hengittää, kun rupeaa syömään sen sijaan, että hengittää sen ruoan. Inhale, kun hotkitaan niin sanotaan, siinä olisi ehkä ne niin kuin marjoja, kasviksia ja sitten niin kuin rauhaa niihin ruokahetkiin. Ja jos nyt neljäs, niin oikeasti pizzat, hampparit, karkit, limsat, nuudelit, nutella, mitä, koittaa vähän aikaa olla ilman. Makeistakin, se makeen aistimisen kynnys, niin kun sä syöt makeeta, niin sä tarvit ensi kerran taas vähän enemmän makeeta. Se maistamisen kynnys nousee. Mutta sitten kun sä himmaat, niin oikeasti rupeaa maistuu hedelmät ja kohta joku kasviksekin makealta, tomaatit ja semmoiset. Ja jos meidän terveyssummitin katsojissa on nyt joku, joka ajattelee, että nyt ehkä pitäisi tälle vatsalle tehdä jotain, niin mistä sut löytää, jos haluaa sun vastaanotolle? Joo, no niin, antioksidanttiklinikalla. Mulla on vastaanotto Tampereella, Helsingissä ja etänä. Ja nyt mä itse asiassa ihan just nytten, niin aloitan myös ryhmäohjausta. Tämmöistä niin kuin funktionaalisen lääketieteen eliminaatio ryhmissä, mikä on sillä lailla kiva, että kun vastaanotolle ei pysty tapaan kuin kerran kuussa. Ja sitten kun sä lähdet oikeasta ruokavalio muuttaa, niin se on vaikeeta. Oikeasti tosi vaikeeta. Niin tämmöisessä ryhmän kanssa me voidaan tavata kerran viikossa. Ja sitten on paitsi minä, niin sitten on se muu ryhmä. Mm-hmm. Että kun nyt on tänään vaikea päivä, niin sitten toiset tsemppaa. Niin semmoista ryhmä vastaanottoa mä oon nyt aloittelemassa. Mutta antioksidanttiklinikalta löytyy ja hanna.voutilainen@antioksidantti.fi, niin voi laittaa sähköpostia. Ihana, kiitos Hanna. Joo, kiitos.